Tervetuloa Aito Radikaali-kanavan uuteen jaksoon. Tänään käsittelemme tasa-arvoa, mutta hieman yllättävästä näkökulmasta. Usein tasa-arvosta puhuttaessa keskustelua hallitsee yksi vahva narratiivi. Feminismiin perustuva tasa-arvokäsitys. Tämä narratiivi on ollut tärkeä monin tavoin. Se on edistänyt naisten asemaa ja tuonut näkyväksi monia ongelmia. Mutta onko tämä narratiivi todella neutraali? Vai onko se vallankäytön mekanismi, joka jättää toiset kokemukset täysin huomiotta? Onko feminismi tehnyt tasa-arvosta nollasummapelin, jossa yhden sukupuolen oikeudet ovat aina toiselta pois? Tänään syvennymme tähän kysymykseen, tuomme esiin esimerkkejä ja mietimme, miten voimme rakentaa aidosti yhdenvertaisen keskustelun. Feministinen narratiivi, mitä se hallitsee? Feminismi on ollut johtava voima tasa-arvokeskustelussa vuosikymmenten ajan. Se on määritellyt, mitä tasa-arvo tarkoittaa, kenen kokemukset ovat olennaisia ja mistä ongelmista saa puhua. Tämä ei ole sattumaa. Feministinen liike on ollut taitava käyttämään kieltä, politiikkaa ja mediaa narratiivinsa vahvistamiseen. Mutta mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Feministinen narratiivi keskittyy lähes yksinomaan naisten kokemuksiin ja ongelmiin, palkkaeroihin, lasikattoihin ja sukupuolittuneeseen väkivaltaan. Nämä ovat tärkeitä teemoja, mutta samalla ne määrittävät, että tasa-arvosta puhuminen on naisten ongelmien ratkaisemista. Miesten haasteet, kuten itsemurhat, mielenterveyspalveluiden puute tai isien syrjintä perheoikeudessa, jäävät täysin taka-alalle. Kun feminismistä tulee hallitseva narratiivi, se ei enää ole vain tasa-arvon puolustaja. Se alkaa käyttää valtaa ja määritellä keskustelun raami. Miten feministinen narratiivi toimii vallankäytön välineenä? Yksi tehokkaimmista keinoista on miesten kokemusten mitätöinti. Tämä näkyy erityisesti seuraavilla alueilla. Perheoikeus ja vanhemmuus. Ajatellaan isää, joka käy läpi huoltajuuskiistaa. Hän jakaa vanhemmuuden tasan äidin kanssa, mutta lapsen virallinen osoite merkitään äidin luo. Tämä tarkoittaa, että äiti saa kaikki tuet ja taloudelliset edut, kun taas isä jää juridisesti ja taloudellisesti näkymättömäksi. Jos isä tuo tämän epäkohdan esille, hänet leimataan helposti katkeraksi tai jopa naisvihamieliseksi. Mielenterveys ja itsemurhat. Suomessa yli 70% itsemurhista tehdään miesten toimesta. Tämä on hälyttävä tilasto, mutta se ei ole tasa-arvokeskustelun ytimessä. Miksi? Koska feministinen narratiivi keskittyy ensisijaisesti naisten kohtaamiin ongelmiin, jolloin miesten mielenterveysongelmat jäävät toissijaisiksi. Koulutus ja poikien syrjäytyminen. Pojat jäävät koulussa jälkeen, syrjäytyvät herkemmin ja keskeyttävät opintonsa useammin kuin tytöt. Mutta tämä ongelma ei ole tasa-arvokeskustelun prioriteetti, koska feministinen diskurssi on painottanut naisten koulutuksellisia saavutuksia ja lasikattojen rikkomista. Nämä esimerkit osoittavat, kuinka feministinen narratiivi ei pelkästään unohda miesten ongelmia, se aktiivisesti estää niiden pääsemisen keskusteluun. Miten tämä vaikuttaa yhteiskuntaan? Mitä tapahtuu, kun tasa-arvokeskustelua hallitsee vain yksi narratiivi? Yhteiskunnasta tulee epätasapainoinen. Kun miesten ongelmat sivuutetaan, he jäävät ilman tukea ja ilman mahdollisuutta parantaa asemaansa. Tämä ei ole pelkästään epäoikeudenmukaista, se on myös haitallista koko yhteiskunnalle. Kun isät jäävät perheoikeudessa syrjään, lapset menettävät oikeuden molempiin vanhempiinsa. Kun pojat jäävät koulutuksessa jälkeen, heidän syrjäytymisriskinsä kasvaa, mikä johtaa sosiaalisiin ja taloudellisiin ongelmiin. Kun miesten mielenterveysongelmiin ei puututa, työkyvyttömyys ja itsemurhat lisääntyvät. Tasa-arvon pitäisi olla kaikkien etu, mutta feministisen narratiivin hallitessa siitä tulee nollasummapeli, jossa toinen sukupuoli kärsii toisen puolesta. Kuinka luoda aidosti tasa-arvoinen keskustelu? Miten tästä eteenpäin? Ensimmäinen askel on tunnustaa ongelma. Feministinen narratiivi on saavuttanut paljon, mutta se ei ole täydellinen. Tasa-arvokeskustelun on avauduttava moninaisemmille näkökulmille. Tässä muutama konkreettinen ehdotus. Ensinnäkin tunnustetaan miesten ongelmat osaksi tasa-arvokeskustelua. Tämä ei ole uhka naisille. Se on askel kohti oikeudenmukaisempaa yhteiskuntaa. Toiseksi puretaan syrjivä kieli. Termit kuten myrkyllinen maskuliinisuus eivät edistä dialogia, vaan leimaavat ja syyllistävät. Kolmanneksi luodaan sukupuolineutraali tasa-arvokeskustelu, jossa molempien sukupuolen tarpeet ja kokemukset ovat tasavertaisia. Tasa-arvo ei ole vain yksi narratiivi, se on kokonaisuus, joka vaatii kaikkien äänten kuulemista. Tänään olemme tarkastelleet feministisen narratiivin vaikutusta tasa-arvokeskusteluun. Tämä ei ole hyökkäys feminismiä vastaan, vaan kutsu laajempaan dialogiin. Jos haluamme aidosti yhdenvertaisen yhteiskunnan, meidän on kuunneltava kaikkia. Naisia, miehiä ja lapsia.
Jos tämä jakso herätti sinussa ajatuksia, jaa se eteenpäin. Aloita keskustelun. Tasa-arvo ei ole peli, jossa toisen voitto on toiselta pois. Se on yhteinen tehtävä ja vain yhdessä voimme saavuttaa sen. Kiitos, että kuuntelit Aito Radikaalin tämän jakson. Seuraavassa jaksossa sukellamme syvemmälle perheoikeuden ongelmiin.